Tervetuloa Kurikan kansalaisopiston historialuennolle nimeltään Jenny Paulaharjun perinteen keruu päättyy Kurikkaan. Mun nimi on Kristiina Väliniemi ja kansalaisopiston puolesta toivotan teitä tervetulleeksi. Luento toteutetaan yhteistyössä Kurikan kaupungin kulttuuritoimen ja Kurikan kirjastojen kanssa. Jenny Paulaharju oli ensimmäisiä naispuolisia kansanperinteen kerääjiämme. Hän kulki miehensä Samuli Paulaharjun mukana perinteen keruuretkillä yli 20 vuoden ajan ja tallensi erityisesti naisten ja lasten perinnetietoa. Matkat suuntautuivat milloin Lappiin, milloin Ruijaan tai Länsipohjaan, välillä Etelä-Pohjanmaalle. Viimeiseksi Kurikkaan, Samulin syntymäseuduille. Aiheesta luennoi ja keskusteluttaa tänään Marjut Paulaharju. Ole hyvä. Minä olen ollut äidinkielen opettaja ja olen tällä tietysti eläkkeellä ja tietokirjailija. Ja nyt mä olen sitten perehtynyt tämmöisen kirjoittamiseen ja tutkimiseen, ja minua nimenomaan pyydettiin tätä Jenny Paulaharjusta tekemään elämäkertaa, kun se on jäänyt niin, että vuosikymmenten aikana toteuttamatta. Ja niinpä sitten olen laatinut Jenny Paulaharjusta kertovan elämäkerran, joka ilmestyy nyt tämän vuoden alussa. Tähän kirjaan perustuen esitän nyt Jenny Paulaharjua perinteen keräjänä ja Samuli Paulaharjun rinnalla kulkijana. Jenny Paulaharju oli oululainen kuuromykkään kuun opettaja ja kansanperinteen kerääjä. Keruutyöhön hänet innosti tuleva aviomies, opettajakollega Samuli Paulaharju, jonka mukana hän vaelsi keruumatkoilla yli 20 vuotta omien sanojensa mukaan työtoverina, oppipoikana ja apulaisena. Suomessa akateeminen naistutkimus heräsi 1980-luvun alussa, jolloin tunnustettiin suomalaisten tiedenaisten suorittaman työn jääneen vähemmälle huomiolle kuin miespuolisten kollegojen. Puhutaan noin sanotusta näkymättömistä naisista, jotka jäivät tai jättäytyivät miestensä tutkimustyön varjoon. Tässä vaiheessa naistutkijat nostivat Jenny Paulaharjun uuteen renessanssiin. Hänet luetaan näkymättömäksi suomalaiseksi tiedenaiseksi, joten hänen elämäntyönsä merkityksensä olisi vihdoinkin uudelleen arvioitava. Ja tässä vaiheessa tosiaan minua pyydettiin sitten laatimaan Jennystä elämänkerta ja tutkimaan häntä kerääjänä. Tutkimushankkeeni edellytti Jennyn keräämän aineiston erottelemista suomalaisen kirjallisuuden seuran kansanrunousarkistossa säilytettävästä Paulaharjun laajasta kokoelmasta. Inventoinnin pohjalta olen yrittänyt luoda kokonaiskäsitystä Jennyn keräämän aineiston määrästä, sisällöstä, haastattelua keruutaidoista, tavasta lähestyä haastattelukohdetta, muistinmerkitsemistavoista sekä tutkijan ominaisuuksista. Sillä hän laati kenttämuistiinpanojensa lisäksi yli 50 kansanperinnettä koskeva artikkelia oman keruaineistonsa pohjalta. Oivallisena arkistolähteenäni olivat Jennyn kirjeet, matkapäiväkirjat ja kenttämuistiinpanot, artikkelit sekä muistelmateos Äitini suvun tarina. Helvi Hakuinen Sipilä haastatteli Jennyä 1960-luvun alussa. Ja olen verrannut haastatteluaineistoa omaan lähdeaineistooni ja todennut vanhan ihmisen muistojen kultautuneen. Hänestä ei synny yksiviivasta, helposti aukenevaa henkilökuvaa. Jenny oli Paulaa lukkariperheen kymmenpäisen sisarusparven nuorimmainen, jolle lukuintoisena järjestivät taloudelliset mahdollisuudet opiskeluun. Tytön kouluttautuminen oli vielä suhteellisen harvinaista tuohon aikaan. Jenny pääsi Oulun tyttökouluun ja valmistui erityisluvalla Oulun poikalyseosta yksityisesti ylioppilaaksi ja oli Oulun ensimmäisiä naisylioppilaita. Jyväskylän seminaari oli Suomessa ensimmäinen oppilaitos, joka mahdollisti naisten opiskelun ja valmistumisen itsenäiseen ammattiin.
sieltä lähti useita vaikuttajia, jotka valmistumisensa jälkeen olivat perustamassa tyttökouluja ja naisjärjestöjä ja toimivat kulttuurin eri alueilla. Heihin kuuluvat muun muassa kirjailijat Minna Kant ja Anni Svan, runoilija Immi Helleen, Martta-järjestön perustaja Lusina Haakman ja Suomen ensimmäinen naismaisteri Emma Irene Åström. Myös Jenny kävi tätä seminaaria ja omaksui naisen asemaa vahvistavia periaatteita. Hänestä tuli naisasianainen ja hän kuului Oulun Naisliiton ohjelmatoimikuntaan. Hän liikkui hyvin aktiivisesti sosiaalisessa elämässä ja osallistui poliittiseen toimintaan. Hän kouluttautui Kuuromykkään koulun opettajaksi ja työpaikaksi tuli Oulun Kuuromykkään koulu. Tarmokkaalla toiminnalla ja rohkeana naisasianaisena Jenny oli vaatimassa miesten ja naisten välillä tasa-arvoista asemaa. Hän lähti Helsinkiin pyrkimään herrojen puheille pääministeriä myöten ja vaatimaan aistivialiskoulun naisopettajia samaa palkkaa kuin miesopettajille. Ja hän toteaa, että se olisi oikeus ja kohtuus, kun on sama työkin. Mutta Jennyn aikana tämä toive ei toteutunut. Vuosia myöhemmin hän oli jälleen innokkaasti järjestelemässä asioita. Kun Kuuromykkään koululle valittiin uutta johtajaa, hän kävi valtioneuvostossa Helsingissä kertomassa, että opettajakunta ehdotti koulun uudeksi johtajaksi kirkkoherra Tuomo Itkosta. Hallitus ei kuunnellut häntä eikä opetusministeri Mantere ottanut Jennyä vastaan. Koulun johtajaksi nimitettiin ruotsalainen sosialisti, siviiliavioliiton solminut maisteri Engblom. Valinta oli kova pettymys Jennylle, joka oli innokas suomalaisuusaatteen kannattaja ja kuului myös nuorsuomalaiseen yhdistykseen. Ja herännäiskodissa kasvanut Jenny ei voinut hyväksyä uuden johtajan siviiliavioliittoa. Oulun Kuuromykkään kouluun saapui Viipurin läänin uudelta kirkolta opettajaksi Samuli Paulaharju vuonna 1904. Hänen ensimmäinen vaimonsa Kreetta-Liisa Paulaharju, oma sukua Isokorpi, kuoli 1913 ja Samuli jäi yksin 5 lapsen kanssa. Syksyisin koulujen alettua kansanperinteen käräjää Samuli Paulaharju kertoi kesäisistä keruumatkoistaan opettajakollegoilleen. Ja häntä kuunteli hyvin tarkkaavaisena Jenny Simelius. Jenny oli lapsena rakastanut kuunnella Paavolan lukkarin pihapiirissä asuvien vanhojen naimattomien tätiensä tarinoita, mutta varsinainen mielenkiinto kansanperinteeseen heräsi vasta hänen tutustuttuaan Samuliin. Ja tämän kannustamana hän alkoi jo 1915 kerätä kotiseutussa Paavolan kansantietoutta. Jenny ja Samuli menivät naimisiin 1919, jolloin Jenny Simelius vihittiin maankiertäjän virkaan. Omien sanojensa mukaan hän juoksi Samulin kiinni. Heillä oli ollut noin sanottua Vispilän kauppa jo useamman vuoden ajalta. Naimisiin mennessä Jenny oli 41-vuotias, avioliitto jäi lapsettomaksi. Monissa seikoissa ilmenee Jennyn kaksi eri puolta. Toisaalta hän oli iloinen ja auttavainen, ja Martti Haavio puolestaan luonnehti häntä purevaksi, pelottavaksi kritisoijaksi. Ei varmastikaan ollut helppoa tulla äidiksi 5 lapselle, jotka eivät halunneet 6 isänsä kanssa vietetyn vuoden jälkeen jakaa isänsä ankaran äitipuolen kanssa. Jenny puolestaan tahtoi omia palvomansa miehen kokonaan. Jennyn suhtautuminen Samulin lapsiin oli varsinkin aluksi hyvin jyrkkää. Hän vaati hävitettäväksi kaikki lasten äidistä Kreetta-Liisasta kertovat tavarat. Perheen rauhan säilyttämiseksi Samuli poltti jopa edesmenneen vaimonsa kirjeet, mitä asiaa lapset myöhemmin katkerana muistelivat. Niinpä lasten äiti kirjaimellisesti haudattiin. Näin muistelivat jälkeenpäin tyttäret. Mutta ihan näin ei onneksi käynyt. Nimittäin nyt keväällä lukiessani isäni päiväkirjoja, niin yllättäen niiden välistä löytyi
nippu Kreetan ja Samulin kirjeenvaihtoa. Lähinnä postikortteja vuosista 1904-1912. Ja päiväkirjassa ilmenee myös, että noin puolen metrin korkuinen pino vanhempiensa, siis Samuel ja Kreetalisan kirjeitä, oli jemmattu, eli piilotettu Oulun valtatien talon kokille, eli vintille. Mutta vuosina 1927-30 tehdyn remontin yhteydessä ne olivat hävinneet. Ja tässä vaiheessa minäkin rupesin miettinyt, että mistä isäni saattoi tietää, että siinä oli jemmattu näitä kirjeitä. Kukaan oli jemmannut siinä, mutta ne oli joka tapauksessa, no joku oli löytänyt ne ja ne oli poltettu. Jennyn tullessa äitipuoleksi talon kotona oli tuolloin enää kaksi nuorinta. Toinen oli isäni Ahti, joka kirjoitti päiväkirjansa, että silloin loppui kotiin, kun Jenny tuli taloon. Nuorimmalta tyttäreltä Paulalta Jenny katkaisi rakkaussuhteen ja naimattomana Paula jäi sitten hoittamaan noin sanottu äitiä loppuun asti. Ja Paula tottui käyttämään Jennystä äitisanaa. Jennylle avautui avioliiton kautta tie läheiseen ihmissuhteeseen sekä jatkuvaan innostavaan perinnetyöhön. Intohimoinen perinteenkeräjä Samuli oli ehtinyt kulkea yli 10 vuoden ajan kesäisin kerumatkoilla eri puolilla Suomea, eikä aikonut hellittää työtahtiaan naimisimenossa vuoksi. Hän saneli yhdessä olemisen onnistumaan vain, jos Jenny lähtee mukaan kerumatkoille. Jenny oli siskukassa rohkea. Vaasan Jaakon eli J.O. Ikolan sanoi mielevä ja pyylevä nainen, joka opetteli yli 40-vuotiaana pyörällä ajon, pukeutui anorakkiin, pussihousuun ja kippuravartisiin, saappaisiin ja tuhri kasvonsa pikiöljyä sääskien varalta. Häneltä vaadittiin fyysistä kestävyyttä, sillä jo ensimmäisenä matkoja pitkät taipalet taitettiin etupäässä jalkaisin ja polkupyörillä, myöhemmin myös veneellä ja joskus autolla. Reppu selässä ja sauva kädessä hän vaelsi miehensä rinnalla Lapin ja Ruijan hankalia taipaleita, välillä kevyemmin varustautuneena Raahessa, välillä Suomenselän vieriä sekä Härmässä, ja viimeiset matkat suuntautuivat Kurikkaan. Kesällä 1920 Jenny ja Samuli lähtivät ensimmäiselle yhteiselle kerumatkalle ja aloittivat yli pari vuosikymmentä kestävän matkakumppanuuden. Länsi-Lapissa he taivaisivat keskimäärin 600-1500 kilometriä kesäkohden. Ja Jenny kertoo, raskassa tuollainen erämaan vaellus on naiselle. Se minun täytyy myöntää. Peninkulmamääriä tiettömiä taipaleita raskas reppu selässä. Olemme kulkeneet kaikkialla Suomen, Ruotsin ja Norjan Lapissa niin pitkälle kaikkiin suuntiin ja vielä Jäämeren saarillakin. Jenny oli opetellut lapin kieltä niin, että tavoittaisi paremmin kansan ihmisen. Haastattelut olivat usein leppoisia keskusteluhetkiä kylän naisten, lasten ja vanhusten kanssa. Ja samalla kerejä saattoi tehdä muistiinpanoja, mahdollisesti kuulla myös uudesta hyvästä muistelijasta. Kylän naiset uskalsivat pitkien tovien jälkeen uskoutua kuuntelijalle niin, että Jenny muistelee näin. Haastattelut olivat hyvin tunteita kuluttavia. Vaikuttavia elämyksiä olivat useimmat keskustelut. Aivan välistä väsyin. Milloin itkettiin ja milloin naurettiin yhdessä. Kylmänä ei voinut heitä kuulla. Ja oli luontevampaa, että Jenny keskittyi naisten ja lasten haastatteluihin ja perinnetietoihin, kuten tietoihin lasten kasvatuksesta, syntymästä ja ruokakulttuurista. Hän haki tietoja myös vanhoista tavoista ja uskomuksista. Hän nautti kulkeessaan keräysmatkoilla ja tavatessaan kansan ihmisiä heidän omassa elinympäristössä. Ihmisiä, jotka olivat vapaita kaikesta teennäisyydestä. Lasten ja nuorten parissa hän viihtyi hyvin. Pitkät ajat hän istui lasten kanssa portailla ja otti osaa heidän leikkeihinsä ja menoihinsa. Ruijan matkoille hän kävi lasten kanssa uimassa ja Sompiossa savusaunan matka talon tyttären kanssa oli rentouttavaa.
Keräjien työskentelytavat muovautuivat vuosien mittaan siten, että päivän mittaan molemmat suorittivat haastatteluja omalla tahollaan ja keruualueellaan ja kirjoittivat muistiin niin paljon kuin ehtivät. Iltaisin he kertovat toisilleen päivän kokemuksista ja sitten saattavat löytää retkillään uusia tutkimusaiheita. Ja ensimmäistä matkalta alkoi myös tapa, että Samuli lähtisi pitkille raskaille tunturiretkille. Jenny jäi kylille etsimään kertojia. Samuelin pyynnöstä hän alkoi pitää omaa matkapäiväkirjaa, johon merkitsi tunnelmat ja mielialat, henkilöt ja maisemat. Samuli puolestaan kirjasi lyhyitä, virallisia, tarkkoja tietoja haastatelluista henkilöistä, kylistä ja matkareiteistä. Jenny muistin merkitsi sanaa tarkasti kertojaltaan kokonaisia lauseita ja samalla pyrki kirjoittamaan puhetta ja kertomukset alkuperäisessä kieliasussa, joten tarinat tallentuivat lähes sellaisena myöhemmin puhtaaksi kirjoitettuin sanalappuihin. Näin säilyi kertojan persoonallinen puhe ja ilme sekä alkuperäinen murre painotuksineen. Miehensä innostamana Jenny alkoi kirjoittaa keruutietojensa pohjalta artikkeleita lehtiin ja niiden kautta kuvasi muun muassa naisen koko elämänkaaren. Ensin hän oli lapsena, sitten piikana, morsiamena, miniänä ja mummona. Jokaisesta elämänkaaren vaiheesta syntyi ainakin yksi tutkielma eri kerualueilta. Artikkeleita syntyi sekä saamelaisista että eteläpohjalaisista naisista välillä laajasti ja tarkkaan piirtäen. Niin tarkasti ja monipuolisesti kuvaili, että Kansallismuseon amanuenssi Tyyne Vahter pyysi häneltä kirjoitusta Lapin naisen käsitöistä, koska, sitaatti, kukaan muu ei osaa niitä niin kuin te. Vain te tiedätte ja tunnette, kuinka ne valmistette ja miten niitä käytettiin. Eikä kukaan muu myöskään tunne sydämellään niiden tekijän aatoksia. Mutta Jenny kieltäytyy vetoamalla kiireisiinsä. Haastattelujen yhteydessä Jennyn kyselyt eivät vuosien aikana paljoakaan muuttuneet. Vain tilanteen ja paikan mukaan tuli vaihteluja, mutta peruskysymykset pysyivät samoina. Kun näin oli, hän ei tuonut uusia näkökulmia tai menetelmiä yhteisiin kerutuloksiin. Jennyn päiväkirjo- ja kenttämuistiinpanojen perusteella näyttää siltä, että hän oli seurannut Samuelin antamia ohjeita tarkasti, mikä ei millään tavoin vähentänyt hänen työnsä arvoa. Viimeisiä Lapin matkoja hän kyllä huokaisi aina samoja kysymyksiä ja toivoi jo pääsemänsä kotiin. Samuelin kiinnostuksen kohteena olivat erityisesti kveenit eli suomalaissiirtolaiset, jotka asuivat nykyisten Finnmarkin ja Tromsan alueella, eli rinnan norjalaisperäisen pääväestön ja saamelaisen alkuperäisväestön kanssa. Norjalainen yhteiskunta pyrki perinteisiä norjalaisia seuduille syntynyttä kveeniväestöä sulauttamaan itsensä, sillä norjalaiset pelkäsivät suomalaisvaaraa. Suomalaisten mielenkiinto Ruijaa kohtaan heräsi ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun Petsamo liitettiin Suomeen. Suomalaisia tutkijoita ei päästetty alueelle. Poikkeuksena oli Samuli Paulaharju, jota ei pidetty suursuomalaisaatteen ajajana. Mutta hänelläkin tuli olla tunnetun norjalaisen henkilön allekirjoittamassa suosituskirje. Tämä laati tromsalainen rehtori, Lapin tutkija Just Kvikstad. Mutta suosituskirjasta huolimatta Paulaharjulla oli hankaluuksia matkoillaan ja heidän paperitaan jatkuvasti tarkastettiin. Jenny oli henkin ja veren isänmaan ja kannatti suomalaiskansallisia arvoja. Hänellä oli vakaa usko siihen, että Suomen ulkopuolella asuvat suomalaiset kaipaisivat yhä Suomea. Mutta näin ei suinkaan ollut. Osa suomenkielisistä halveksi ja solvasi Suomea ja kieltäytyi puhumasta suomea. Jenny pettyi ja kirjoitti muistiinpanoihinsa kitkerää kritiikkiä Ruijaan paenneista suomalaisista, kommunisteista ja punakapinallisista, jotka uskalsivat kritisoida Suomea.
Usein kävi kveenien keskuudessa, ettei Paulaharju avattu ovia eikä annettu yösijaa. Ja kveenien tavoin käyttäytyneet Ruotsin länsipohjan suomalaiset ärsyttivät Jennyä tavattomasti, sillä he häpesivät suomalaiset taustansa, eivätkä suostuneet puhumaan suomea, mutta eivät osanneet ruotsiakaan kunnolla. Suomalaisnuoret sekoittivat ruotsiinsa suomen sanoja, heihin Jennyn asen oli hyvin jyrkkä. Hän kuvaili matkapäiväkirjossaan näitä nuoria kuriiksi, kehittymättömiksi, tietämättömiksi ja käytöksiltään sivistymättömiksi lapsiksi. Niinpä Ruijan naisista Jenny ei laatinut yhtäkään varsinaista artikkelia. Vaikka Ruijan kesinä, joita oli 4, hän haastatteli lähes 60 naista. Ja kenttämuistiinpanotkin jäivät hyvin suppeiksi. Mutta päiväkirjassa hän kuitenkin ylisti Ruijan luonnon kauneutta, meren äärettömyyttä, tunturien jylhyyttä, ja kuvaukset olivat usein kauniita ja maalailevia. Toisaalta hän kertoi myös tunnelmista ja sattumuksista, koirien tappeluista, jotka kangilla keskeytettiin, tai ihmisten eripuraisuudesta. Tällaisten ikävien tapahtumien jälkeen hän on jopa valmis jättämään koko seudun. Kurikkaan Samuelin kotiseudulla lähdettiin vuonna 1939 Jennyn sanoin vähän alakuloisissa tunnelmissa, kun ei mentykään kohti napapiiriä ja valoisia öitä. Edelliskesäinen keruukohde Sompio oli ollut Jennylle valtavan sykähdyttävä kokemus. Mutta Samuelin mielessä olivat olleet jo kauan Kurikan takamaat. Hän oli lähtenyt ja oli nyt palaamassa. Sieltä hän oli lähtenyt ja oli nyt palaamassa synnyinseudulleen. Sotatilanne aiheutti masennusta molemmilla. Kulkijoilla alkoi olla väsymystä ja pientä sairasteluakin kaiken aikaa. Kurikassa matkat taittuivat aluksi polkupyörillä, myöhemmin linja- ja henkilöautolla. Opettaja J.E. Ujainen oli usein kyytimiehenä. Samoin majapaikan Alajyrän Jennyn sukulaistalon isäntä. Muutaman kerran nuori Heikki-poika oli kuljettamassa heitä hevosella. Kerjäät otettiin Kurikassa vastaan sydämellisesti. Kylään kutsuja sateli jatkuvasti niin, että Samuli hermostui, kun ei päässyt polkupyörää keruumatkalle. Jenny yritti lohduttaa häntä ja vakuuttaa, että tämä tunsi ja tiesi jo kaiken Kurikasta. Molempien keruutulokset Kurikan käsiltä olivat tosi niukat. Niinpä Kurikan kirjan rintakyliä ja larvamaita tiedot perustuivat suurelta osin Samuelin 1900-luvun alkuvuosina keräämiin tietoihin ja omiin muistoihin. No, keruutyö alkoi vähitellen luonnistua Jennyltäkin. Hän etsi ensiksi heille ruokapaikkaa ja löysikin Päivölän. Sitten hän lähti kiertämään kylää ja tapasi useita kertojia. Heitä olivat puhelias ja hyvä kertoja paloluoma Maija, viisas ja tietorikas Oksan Fiina, joka oli Samuli vanhimpia kurikkalaisia ystäviä, sekä Muurimäen Sofia. Kampin kylässä Jenny tapasi Samuelin siskon Tiltan eli Matilda Koskenkorvan. Jenny kirjoittaa. On surullista nähdä hänen vanhentumisensa. On vaikea käsittää, että tämä on Samuelin syntymäkylä. Mutta kuusikko on tumma, karhuvuori takana ja sepät takovat pajoissa. Kodin paikalla on vain perunakuoppa ja kaivonsia ja tuvan hiiltynyt takkakivi. Haastattelujen pohjalta Jenny laati vain yhden artikkelin vanhan Kurikan piikoja. Ja hän kirjoittaa. Minä menen Granholmin Maijan puheille. Juodaan väkevät kahvit, puujalka, juhopoika kolmantena. Maija väsyy toimittamaan ja kehottaa minä menemään sisäänsä Muurimäen Sofian luo. Menen sinne pikkupappilan kautta ja saan papin rouvan saattelemaan. On 2 tupaa metsän reunassa. Toisessa asuu Fiia, vanha talojen roima piika, ja toisessa puska mumma, jonka luona on tytär käymässä Amerikasta. Miellyttäviä mummoja.
Juhannusaattona 1940 Jenny lähti Alajyrän pikkutyttien kanssa Jumalan palvelukseen ja kertoo, suloista kun lapset laulavat, jo joutui armas aika. Ja herkkä hetki oli, kun hän tapasi entisen oppilansa Helmi Korpelan. Hän minua syleilee ja itkee ilosta. Salomon Saarbergin kanssa Jenny puheli tämän talon portalla pappilan rintatorppareista. Jenny viihtyi ompeluseuran illoissa, kävi kirkossa ja osallistui kesäkuussa 40 rintamamiesten päivän viettoon, jolloin kirkko täyttyi lotista, rintamamiehistä sekä siirtokansasta. Haudoille laskettiin seppeleitä, komeita mies- ja naisrivistöjä polkujen varsilla. Oi kallis Suomenmaa, kertoo tilaisuuteen osallistunut Jenny. Kurikan hautausmaalta Samuli etsi isänsä hautaa ja Jenny kuvailee näin. Aamulla etsimme taas hautausmaalla Samulin isän hautaa ja löysimme sen Ojalan haudan vierestä niin kuin neuvottu oli. Ihmeellinen liikuttava hetki. Viheriä nurmia ruusupensas, ei muuta. Sen alla vanha rakas isä. Koetamme saada paikan ostetuksia siihen pienen hautamerkin isälle ja äidille. Seuraavana päivänä selvisi, että hautapaikka oli jo myyty. Surullista, melkein tuskallista, Jenny huokaisee. Kurikassa jaksettiin kesällä 40 kulkea enää kuukauden ajan, mutta kahtena seuraavana kesänä vain 2 viikkoa kerrallaan. Elokuun alussa 1943 Jenny palasi yksin Kurikkaan viikoksi hakemaan täydennyksiä Samuli laatimaan hyvin yksityiskohtaisen kysymyslistaan. Samuli itse ei enää jaksanut lähteä sairautensa takia. Ja Jenny ehti vierailla, sit sitaatti, hyvissä sukulaisissa, komeissa talonpoikastaloissa, joiden jykevää tyylikkyyttä en voi lakata ihmettelemästä ja ihailemasta. Ihmiset samaa maata kuin heidän kotinsa ja sitä ympäröivät maisemat. Täältä Kurikasta Jenny kirjoitti sisarelleen Ollylle kyllästyneensä ainaiseen lähtemiseen ja kertojien etsimiseen. Ei ollut enää samaa intensiivistä intoa tai voimaa kuin aiemmilla retkillä. Hän teki enää vain pieniä kävelymatkoja lähiympäristöön ja jonkun matkan kauemmaksi linja-autolla. Kansanperinteen keruu oli alkuvaiheessa vain miesten alaa. Ennen Jennyä naispuolisia kerejä oli vain muutamia. Jennyä edeltäneitä keräjiä olivat muun muassa Charlotta Europeus, siis 1794-1858, ja Lilli Lilius, siis 1861-1945, jotka olivat itsenäisiä tallensivat SKS:lle luovutettavat keruutuloksensa omiin niminsä. Jennylle tilanne oli haastavampi, koska hän keräsi vuosikymmeniä miehensä rinnalla ja siten hänen työnsä helposti nähtiin osana miehensä työtä. Tosin hänen keruulappunsa nimettiin alusta alkaen myös keräjänsä eli hänen nimiinsä. Tästä Samuli itse muistutti arkistoa jo yhteisten keruutyön alkaessa. Arvioitaessa Jennyn merkitystä kansanperinteen keräjänä olisikin tärkeämpää verrata hänen tekemänsä keruutyötä muiden naiskeräjien tekemään työhön kuin Samulin valtavan laajaan elämäntyöhön, toteaa tutkija Päivi Hakala tutkielmassaan. Naisten keräämän kansanperinteen vähyys nostaa muun muassa Jennyn tekemien naisten ja lasten haastattelujen arvoa. Samulille oli tärkeää, että hänellä oli mukanaan naishaastattelija, jolle erämaan emänät paljastivat herkemmin asioita kuin mieshaastattelijalle.
Jennykin totesi, että Samuelin kirjosta ja kansanperinnekokoelmasta olisi jäänyt jotain pois ilman naishaastattelijan apua. Jennyltä pyydettiin miehensä lähdön jälkeen muistelmia heidän yhteisiltä keräysmatkoiltaan tai ainakin muistelmakirjaa miehestään. Hän kieltäytyi toistuvasti vetoamalla siihen, ettei tuntenut itseään kirjailijaksi. Hän piti artikkelin kirjoittamisesta. Niissä hän saattoi välittömästi kertoa omat kokemuksensa ja niiden kirjoittaminen oli hänen ominta kirjoitusaluettaan. Jenny laati Samuelista vain yhden muistelman, joka ilmestyi Vaasa-lehdessä jouluna 1944. Haikeana hän siinä kuvaili heidän monia ihania Ruijan matkoja näin. Samuelilla oli kaksi suurta rakkautta. Jäämeren valtava aapa rosoisine kalliorantoineen ja Etelä-Pohjanmaa laaja aukea Jumalan viljalle raivattu maa. Tämä muistelun kirjoittaminen oli tavattoman vaikeaa Jennylle, sillä heidän tuntemansa Jäämeren rannat olivat kokeneet nyt kaamean sodan ja hävityksen. Monet Samuelin 1920- ja 30-luvuilla kuvaamat rakennukset ja maat poltettiin syksyä 1944. Kuitenkin Jenny tahtoi vielä kerran palata heidän tutuille rakkaille rannoilleen tässä muistelmassaan. Hänen suunnitelmissaan oli ollut laatia kirja muun muassa Lapin naisista, mutta työ jäi tekemättä. Työskentelyä hidasti huononeva näkö ja viimeisenä vuosinaan hän oli lähes sokea. Ja muistelmateos Äitini suvun tarina ei ehtinyt valmistua, vaan veljen poika Martti Simojoki viimeisteli sen. Ja vuosien ajan keruumatkan jälkeen syksyisin alkoi Tuiran valtatiellä aineiston työstäminen, eli puhtaaksi kirjoittaneen sanalappuihin, jotka sitten lähetettiin Suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoon. Yksin jäätyä Jenny katsoi velvollisuudekseen hoitaa vielä arkiston viimeistelyn ja lähettämisen arkistoon. Häneltä meni työhön kymmenisen vuotta. Saadakseen rauhassa paneutua aineiston käsittelyyn, Jenny siirtyi opettajan virassa eläkkeelle syksyä 1945, mitä hän asiaan haikaili näin. Vaikka koulu on ollut työmaanani 44 vuotta, siellä olen ilon parhaan nuoruuteni ajan ja siellä olen kohdannut Samuelin. SKS myönsi hänet työtä varten apurahan ja Oulun kaupunki palkkasi hänen työhön avustajan. Samuelin käsiala ja persoonallista pikakirjoitusta oli vieraan lähes mahdoton lukea, joten Jenny luki avustajalle ääneen kirjoitettavan tekstin. Näin kirjoitettiin puhtaaksi suurelta osin Samuelilta kirjoissaan käyttämättä jääneet muistiinpanot, matkapäiväkirjat sekä kirjeet. Tässä vaiheessa Jennyssä heräsi itsesuojeluvaisto tai itsekontrolli. Nimittäin hän valikoi teksteistä, mitä säilyttää, mitä kirjeitä voisi muokata tai polttaa, kuten hän kirjoittaa, että poltin työkseni kirjeitä. Ehkä hän halusi muokata jälkipolvelle Samuelista tämän työstä jälkeen jäävää kuvaa. Hän ymmärsi myös, että tuleva tutkimus toisi väistämättä julkisuuteen myös hänen vaimonsa. Todennäköisesti tällä toiminnalla hän halusi korostaa tai muuttaa myös itsestään jäävää kuvaa, mikä tuntuu ikävältä, kun tietää hänen tunnollisen työskentelynsä keruun muistiinpanojen suhteen. Jenny ymmärsi jo matkapäiväkirjoja kirjoittaessaan kirjoittamansa historiaa ja että niitä luetaan myöhemmin tutkimuksen merkeissä. Ne toivat lisätietoja yhteisten keruumatkojen vaiheista. Samalla ne täydensivät Samuelin lyhyitä ja asiallisia päiväkirjoja. Jenny kirjasi oman päiväkirjansa myös hyvin henkilökohtaisia tunteita. Syviä rakkauden ja kaipuun ilmauksia ollessaan erosta Samuelista useamman viikon ajan. Hän keskittyi viimeisinä vuosina miehensä muiston vaalimiseen ja merkityksen korostamiseen.
Hänen oli vaikea nähdä omaa työtään riittävän ansiokkana miehensä rinnalla, sillä hän itse ihaili Samuelin työtä. Useamman kerran hän itse painotti, ettei lähde kilpailemaan Samuelin työn kanssa, koska tämä tekee kuitenkin kaiken paremmin. Eli todellisuudessa Jenny ei ollut näkymätön. Hän julkaisi oman keruuaineistonsa pohjalta kymmeniä suosittuja lehtiartikkeleja, piti useita radioesitelmiä, esiintyi monessa tilaisuudessa puhujana sekä arvosteli lehdissä kirjauutuuksia. Hän jätti jälkensä laajan kirjanvaihdon mahdollisia tutkijoita varten. Hän kirjoitti ystävälleen näin. Minulla oli rikas oma elämä, kun liitin sen Samuelin elämään ja sitten elämämme sulautuivat yhteen niin, että ei kummallakaan ollut omaa elämäänsä, oli rikas yhteinen ihana vaellus. Kiitos. Paula Harju, mielenkiintoisesta esitelmästä. Sitten sovittiin, että jos siellä striimin puolella on kysymyksiä, niin voidaan niitä käsitellä, mutta niitä ei siellä ole. Ja sitten nyt on vielä tilaisuus yleisöllä esittää kysymyksiä tai kommentteja, jos haluatte jotakin sanoa. Olkaa hyvä. Nytkö? Nyt toimii. Hyvä. Kysyisin oikeastaan semmoista, että jos me ajatellaan nyt eteenpäin, vaikka nyt 50 vuotta, niin mikä voisi tutkijan mielestä olla semmoista Paula Harju-työtä tänä päivänä? Meistähän jää hirvittävästi dataa, mutta se on aika vaikeasti jäsennettävää ja semmoista silppua. Mikä voisi olla katvealue meidän maailmassa tällä hetkellä? Tavattoman vaikea kysymys. Tavattoman vaikea kysymys. Se on ihan nykyperinnettä. Ihan tavallisten ihmisten elämääkö? Anteeksi, nyt mä en kuulla. Tai ihan tavallisten ihmisten elämää niin, ihan, tallentaa. Kyllä. Niin kuin tämä Paula Harjun työ oli, sehän kyllä, oli ansiokasta ihan, just kyllä. Siinä. Kyllä. Ja niin kuin SKS tänä päivänä järjestää erilaisia kyselyitä, ihan tämmöisiä kerukyselyitä. Ne on ihan arkielämää. No nyt on tietysti vähän vaikeampaa tai ehkä helpompi kulkea nämä kulkuneuvoja näin, mutta se, että löytää mielenkiintoisen kysymyksen, mitä lähteä esittämään. Kyllähän mä silloin, kun säätiössä oli vielä toimensa, meillä oli Minna Leppisen kanssa kysely. Tehtiin koululle kyselyitä, kerukyselyitä ja oli innostunutta. Palaute oli hyvin innostunutta. Mutta se vaan täytyy löytää. Mutta me teemme tämä tänä päivänäkin perinnettä, luomme perinnettä koko ajan. Kyllä, kiitoksia. Vielä onko kysymyksiä? Ei taida olla. Sitten taitaa olla vielä ohjelmanumero vuorossa. Katsotaan, saanko minä ääneni kuuluvaksi. Hyvää päivää, olen Lauri Rintakanto ja edustan Samuli Paula Harjun säätiötä. Ja erityinen kiitos Marjut sinulle. Kuva Samulista on nyt täydentynyt merkittävällä lailla, koska voi ajatella niin kuin Jenni siinä kertoi, että ei ollut yksin Samulia eikä yksin Jenni, vaan oli yhteinen. Kyllä. Yhteinen hieno elämäntaivalle. Ja nyt varsinkin, että kun ollaan Kurikassa, niin voidaan sanoa, että Jennillä on ollut oma osuutensa tässä meidän kansalliseepoksen rakentumisessa Rintakyliä ja Larvamaita kirjassa. Ja minun mielestä on erittäin hienoa, että sinä olet tässä teoksessa nostanut Jennin roolin Samulin rinnalle, koska on aivan varmaa, että monikaan ei ole
tiennyt tuota sitä tärkeää asiaa, mikä Jennellä oli siihen kokonaisuuteen. Niin kyllä näin on ollut, joo. Kyllä joo. Erittäin paljon kiitoksia ja tässä sinulle kukkaisi tervehdys ja se on paketoitu niin, että se kestää Vantaalle asti. Kiitoksia. Muista jättää se autoon yksin. Ei ole hallaa tulossa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Oi kauhean. On... ei kun mukavaa. Me ollaan säätiössä pitkään seurattu sinun töitäsi ja sinun rooliakin säätiössä. Olet ollut mukana ihan hallituksessa asti ja vihdoin ja viimein meillä on ilo säätiön puolesta ja minulla kunnia omasta puolestani luovuttaa sinulle Samuli Paula-Harjun säätiön tunnustuspalkinto numero 4. Ja on myönnetty Marjut Paula-Harjulle merkittävästä työstä Samuli ja Jenny Paula-Harjun elämäntyön selvittämisessä ja kuvaamisessa. Kurikassa 5. päivä lokakuuta 2022. On minulle suuri kunnia, että saan tämän sinulle luovuttaa. No, kiitoksia, kiitoksia. Ole hyvä. En oikein tiedä, mitä tähän sanoo, mutta kiitos. Tämä on ollut ihan ilo tehdä tätä työtä. Minä olen ollut säätiön toiminnassa, sitten nostettiin vähän niin kuin Otto-pojaksi sinne. Niin minä olen itse kokenut, että sinä olet antanut paljon apua minulle ja säätiölle ja hallitukselle. Ja olet ollut osana luomassa sitä hienoa yhteistyötä, mitä me ollaan sitten säätiössä yhteisesti saatu aikaan. Sen vähän, mitä olemme saaneet aikaan. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Otetaanko? Luovutan sinulle myös aiheeseen kuuluvan kassin, millä voit viedä tämän tunnustuksen kotiin, mutta ei se sitten sinne kassiin saa unohtua. Ei unohdu, kiitos. No niin, Erkki ottaa nämä. Kiitos. Kiitos tällaiseen hienoon palkitsemistilaisuuteen. Saatiin päättää tämä luento tältä iltaa. Kiitoksia oikein paljon läsnäolijoille siellä ruunun takana ja täällä paikan päällä.